Mä olen Terttu Kyröstä, myssymummo nimeltään Tea, ja olen ollut mummona reilun 2 vuotta. Mä olen ollut kirjapainoalalla talouspäällikkönä 3 eri paikallislehdessä. Mä oon kangaspuilla kutonut 20 vuotta, ja se on ollut semmoinen ihan kiva harrastus. Kansalaisopistossa käyn kutomassa, että siellä on opetusta kerran viikossa, on opettaja paikalla, mutta muuten sinne voi mennä sitten kyllä ihan sillä lailla, kun itselle sopii. No ainakin yksi on tämmöinen, että pitäisi elää tässä hetkessä. Ei se aina onnistu. No se on varmaan mun Tansanian reissu, joka on 80-luvun puolivälissä tehty. Se ei ollut minkään matkatoimiston järjestämä matka, vaan 6 naisen reissu, seikkailu. Ehkä mä oon tämmönen aika tarkka ja velvollisuuden tuntoinen, mutta mielestäni myöskin empaattinen. Leipominen ehkä. Mä oon nyt hurahtanut tuohon hapajuurileivontaan, eli noita ruokaleipiä. Oon tehnyt sen juuren itse ja leivon ilman teollista hiivaa.